pelaan siis MM2. Tää on niinkö Robloxissa mun yksi lempipeleistä. Eli joo. Ja mä yritän saada niinkö tosi hyviä juttuja tässä. Mulla on vasta tällaiset emotet. Niinkö, tää näyttääkö se pöltä? Vai näyttääks? Mun mielestä joo. Sieltä mä nyt syön vaan jätkiin. Eli täällä on tällainen ankka, joka aika söpö. Syleak was here. Okei. Ja toi on murre. No niin, tietysti me kuoltiin. Siis nyt meillä tulee sellainen arvonta. Jos haluat osallistua, niin tykkää videosta, tilaa kanava ja kommentoi sun username. Eli 5 voittajaa. Kaikki voittaa. Oota. Ottakaa kun mä etin sen. Tää vain odottaa. Tämän voittaa 1. Tämän voittaa 1. Ja tämä voittaa 1. Ja sitten myös sitten Radion voittaa 1. Ja sitten vielä 1. Eli ja 1 voittaa vaikka 1000 Robuxia. Eli jos haluatte osallistua, tykätkää, tilatkaa kanava ja kommentoikaa teidän username. Joo. Ja se joka kommentoi ekana, niin se saa pääpalkinnon. Voi ostaa nyt mitä vaan. Niin joo. Että jos haluatte osallistua, niin kommentoikaa, tilatkaa kanava, tykätkää videosta. Ja se ois tällä kertaa moikka!